Oho, ei oo kyllä pitkä aikaa tullut mitään videoa väännetty. Tietos nyt on kaiken näköistä muuta systeemiä ollut töitä ja bändihommaa sun muuta juttua, mutta jos sitä nyt vaikka yhden nakkikeiton vääntäisi tästä, ei kun hommia vaan. Jäi kaksi tietysti laitetaan kello päällä. Kattilaan, sit levyt huutamaan täysillä. Tuolla noin kuumaa vettä. Vittu kun tää keittäkin on taas tämmönen. Pikkasen kuumaa vettä sinne as usual. Sit tosta noin lämmitellään lientä. Sinnekin vaan kuumaa vettä suoraan, niin nopeammin lämpenee. Se olikin valmiiksi päällä jo. Ja sit täällähän toi onkin jo päällä. Öljyt sinne, niin otetaan tosta joku vanha leikkuulauta kalkkuna nakkiin. Ehkä terveellisempää kuin semmonen perusnakki. En tiedä, onko tässä jotain nitriiniä saman verran, mutta ei muuta kuin tosta vaan. No niin, siinä on nakit. Ehkä niitä voisi vähän vielä pilkkoa tosta. Muutama kynttilä sieltä messiin. Muuten helvetin hankala kuvata ja tehdä safkaa. Tuollahan meillä jo kiehutakin. Tää jo paistuukin. No niin, ne sinne. Otetaan perunaa tuolta, porkkanaa. Tosta muutama peruna. No niin, toi napsatti tuolla. Pistetään noin joukon jatkoksi. Otetaan tuolta vähän lihaliemi kuutio. Tämähän paistuukin jo täällä ihan täyttä tykitystä. Vähän. Noin, sen itse asiassa voi ottaa helvettiä saman tien, koska nehän paistuu tossa niinku sekunnissa. Oho. Täällä on nyt kaikki ihan mitä sattuu. Jatketaan tosta vähän kuorintaa. Se on ihan tarpeeksi. Olas meillä on 408. Jossain vaiheessa käytin ihan normaalia veittää tän kuorimisessa, mutta siitä tarvii olla ehkä pikkasen näpit silleen vähän paremmas iskus kuin mitä itelle lähtee niin saatanasta, niin kun ehkä nyt ei ihan näin iso veittäjä, mutta kyllä se niinku onnistuu tollakin, mutta niin kuorimaveittä se on kuitenkin se, että on toi tietty hahlo, niinku mistä se vetää sen, niin kyllähän se niinku nopeuttaa asiaa, tai tietty jos on joku ninitsu, niin kyllähän se varmaan onnistuu se semmonenkin kuorinta. Huuhdellaan vähän tosta perunasta isommat paskat helvettiin, sit pilkotaan ne. Siellä ne jauhaantuu suussa sitten. Saatana kuoret helvetti. Meneekö kertalaakella? Kyllä, ja sitten vähän porkkanaa tuolla päät pois. Kuoritaan visvat helvettiin. Vaikka näitähän nyt ei silleen periaatteessa ihan välttämättä tarvitsisi kuoria, kun vaan huuhtelee hyvin. Niin se ei nyt oo mistään saatana Puolasta tullut ne porkkanat. Nehän nyt menee ihan silleen vaan. Ja noin sinne kans jono jatkoksi. Pikkasen se hyytyy tossa vaiheessa, kun toi sen heittää paskaa sekaan. Joku terveellisiä nää nyt on sitten, kun ne on rasvat. Ja tuolla niin se on varmaan ihan samaa skeidaa, kun vetää siellä perusnitriinissä. Täällä ollaan 7.33. No mitä ne nyt joutuu kiehuu tossa noin. Ehkä vartis alkaa niinku napsahtelee. Sillä aikaa kun toi tossa porrisee, niin tässä voi hyöty käyttää tän ajan ja mennä vaikka miksailemaan jotain näitä omia musasysteemejä. Tääkin pitää vittu, onpa oikein yksikätisenä toimii tässä maailmassa. Voi vittu toi on satana. Voi huono. Se tuuha tohon. Katsotaan sitten tästä tuosta paukkuttaa. Käväs katsomassa silloin aikaa, että niin mitä keitto. Taas tosta tämmönen isompi pottu. Kyllähän alkaa vähän kuulaa. Taas noin vakea. No niin, pikkasen vielä suolaa. Noin. Vähän pikkuinen. Tää kyllä kunnon puusavuttomia vähän. Saatiin loppuporukon joululahjaksi. Muistaakseni vähän silleen ihan käteen, oliko se valokin. Tuolla pimeässäkin pystyy maustaa. Jos menee vaikka sähköt kämpäs, niin pystyy heittämään pippuri kuitenkin. Päästään tohon noin sanoisin, että toi 25 minuuttia alkaa olla aika realistinen. Vittu, taas
lautaset pöytään. Kolme sinne tällä kertaa. Rouva on tuolla noin töissä. Millään muullahan tuossa ei sinänsä ole niinku väliä, että nakit ja porkkanat on semmoista, että niitä voi vetää raakanakin, mutta peruna on silleen, että se nyt periaatteessa, tai pitää periaatteessa, kun kyllä se nyt pitää olla kypsä. Se on vissiin jotenkin semimyrkyllistäkin, jos sitä vetää ihan sillä. Se on vähän kuin tällä tykityksellä tekee safkaa, niin ei voi välttyä kamakelta. Okei, jos se toki on ollut hullu saatana tuo. Se on vissiin, kun pisti noin kuumat nakit vielä siihen, niin se otti rakee vähän lisää tosta noin. Sehän kyllä kunnon random keitto. Tossa on joku melkein mennyt halki. Täällä on joku satana puolikas nakkeja, mutta ei se mitään. Ei ainakaan tylsää keittoa. Kyllä mä sanoisin, että se nyt alkaa olemaan kohdillaan, niin sovitaan, että se on se 25 lopeta. 25 minuutissa tykittää tuommoisen nakkikeiton. Tietysti jos olisi tehokkaampi hella, niin saisihan sen satana vaikka kuin nopeasti. Se nyt muistaa, että tietysti jos noi perunat nyt olisi silleen niinku vetänyt pikkasen tarkemmin silleen niinku ihan semmoisessa pikkuslaisseeksi, niin totta kai sitä olisi pystynyt niinku tekemään sen nopeamminkin, mutta nyt tässä yksikätisenä kun duunasin tätä safkaa äsken, kun tässä on nyt tämä toinen käsi tässä kamerassa, niin se nyt ei onnistunut sen nopeammin. Se on nyt se on se mitä se on. Että tästä vaan eteenpäin. Moro!